No niin, ollaan tätä lehdistä tilaisuutta, miksi olkoon Joensuu. Sanotaanko suvereenista voitosta, niin ne kaikki putket katkeaa. Tänä vuonna katkesi jo Kiteen putki ja nyt katkesi Joensuun putki täällä Kouvolassa, että otollista aikaa on ollut toistaiseksi mielessä joukkueelle. Mutta aloitetaan Antista. Antti, ulkopelikään jo kiinnitti oikein huomiota, että todella tiukkaa otitte KPL:n kiinni. Tilanteita KPL:llä oli 9-3 tilannetta, mutta tuntui, että suuria ongelmia oli koko ajan KPL:n sisäpelissä. No joo, kyllä se pitää paikkansa, niin kuin sanoin tässä ennen ottelua, niin meidän pitää pelata meidän vahvuuksilla ja me tiedostetaan se, että ulkopeli on meidän paras ase ja se onnistui tänään aika mukavasti, koska KPL on erittäin nopea, varmasti keskimääräisesti sarjan nopein joukko, niin me pystytään pitämään heidät 9-3 tilanteessa. Niin puolustuspeli onnistui tosi hyvin ja sitten se on se pelisysteemi sisäpelissä, pallon väliin ja rahtarin pannu ja eipä siinä muuta. Makeet pisteet. Aivan totta. Ja sisäpelissäkin Kärpi kulki kuunnelma, voisi sanoa näin, että mitäs, oliko kuitenkin paha loukkaantuminen tuo Sirvi? No, minun tässä vaiheessa ihan täysin mahdoton sanoa, mutta se, että jotakin nitkahti ja lähti jääpussi kanssa tuonne pukukoppiin. Että tietenkin täytyy sanoa, että toivottavasti ei ole paha juttu, koska Jusku Sirviö on kuitenkin valtakunnan huipputason etenijä ja meidän elintärkeä pelaaja. Mutta tietysti sitten täytyy sanoa, että Koula lähti nyt sitten painostamaan luonnollisesti Ville Hikosta, mutta Villepä teki siitä muutaman tärkeän palon, että onnistui sisätulossa tosi hyvin. Kyllä, näinhän tapahtui. Sitten Mikko, tänään peli oli vähän saman tyylistä kuin edellisessä kotiottelussa, vähän aneemisen oloista, niin katsoo tämän kaaren työskentelyäkin, niin jos luonnollisista syystä, niin se ei ehkä niin hirveän positiivista elämää siellä ei ollut, että mitä sinä näet tämän tilanteen, että ollaanko me nyt todella syvällä? No en tiedä, että syvällä, totta kai vaikeaa, tuohon kaarella aneemisen, mutta me oltiin tosi hyviä tänään kaarella. Me saatiin kaikki väärät, mitkä me ei saa pois. Että se ei ollut minusta tänään ongelma. Yksinkertaisesti ongelma oli tänään niin meidän vaihtoehtoinen peli. Ei me voi jäädä, tai me on jäänyt nyt, niin koko ajan alaerroja 10, se sitä ennen taitti jäädä kanssa samalla määrä 9-3 tilanteeseen. Niin kun Antti sanoi, että meillä on nopeita jalkoja, me ei päästänyt millään tavalla hyödyntää niitä. Että meidän vaihtoehtoinen peli on aivan liian huolella tällä hetkellä, että 9-3 tilannetta on tämmöiselle kliille liian vähän. Oliko niin, että pelikirjassa tänään luki, että lyhyitä käytetään pääasiassa, koska se korostetusti näkyy ja korostetusti pääsi esiin myös tuo Joensuun etukenttä? No joo, kyllä se on siitä niin ajateltiin, että päästäisiin enemmän pelaamaan noiden jalkojen kautta tässä, mitä on viime aikoina päästy. Mutta näin täytyy sanoa, että sitten se ihan niin se juoksulukka sillä tavalla, että tuli juottumaan paljon paloja semmoista näpeistä, mitä ei olisi pitänyt palata. Totta kai Joensuun oli tullut että ja pelaa hyvin, mutta että musta se oli myös huonoja menoja. Korostetun huonoja oli varsinkin tässä viimeisessä vuodessa kaksi lähtäämistä, tuli kaksi paloa kakkoselle, sinne Mikko olet ihan oikeassa. Sitten Aki Tervo, tänään loistavaa peliä, kaksi lyötyä juoksua muutenkin. Vaikutti, että kaikki oli kohdallaan tänään niin sisällä kuin ulkonakin. Kommentoi he itse omaa peliä ja koko joukkueen. No kyllä, joo. Peli kulkee nyt ihan mukava pelata. Tämä erilainen meidänkin päivin puolissa. Sehän näkyy sitä lauttuloksakin, että joukkue viihtyy kentällä tällä hetkellä. Siltä näyttää, kun kolmas voitto tulee putkeen. Sitten mennään Samiin.
ulkona varsin mallikasta työtä, miksei osittain sisälläkin. Mutta jäi vähän arveluttamaan tuossa meikäs tämä vastustajan lukkari, sinuakin vanhaa kokenutta tässä viimeisessä vuorossa, kun kohtuuttoman huono lähtö tuli. Kommentoin nyt sitä ensin. No kyllä, varmaan näkyy sinne katsomaankin, että pääsi viemään. Kaikin puolin muuten niin on hyvä peli. Tällä kertaa pysyi minunkin räpylässä noin pallot. Se oli varmaan ensimmäinen peli tällä kautta. Voi olla niin tyytyväinen omaan peliin. Mikko sitten tuossa kumminkin kiteytti tämän muuten tämän pelin. Kiitoksia.